Noniin, sieltä. Morjesta. Terve. Morjesta. Hei, tervetuloa tähän meidän podcastiin. Hei, mä mikitan sut nopea. Näin päin. Hei, mitä? Hei, tervetuloa tähän podcastiin. Sulla on kamera mukana, mullakin on kamera mukana. Mä ajattelin tänään kuvat tällaisella. Mulla on 2 kameraa mukana. Mä haluaisin haastaa sut ottamaan tosta vähän uudemman kameran käyttöön, mutta vähän erilaisen. Niin kiinnostaisiko sua kokeilla semmonen homma, että mulla on itellä tämmönen kamera, niin vedetäänkö meitsin tyylillä tänään? No todellakin. Jaa, aivan. Mä jotenkin oletin, että sulla olisi ollut filmikamera mukana, mutta sulla onkin digi. Mulla on vanhaa digiä täällä ja tosiaan Tää on hyvä haaste. mulla olisi tossa sulle. Oi. Se on Canonin Se on työkalu, sieltä on peitetty logot, niin 5D Mark 3. Ykkönen. Joo, se on työkalu, niin se ei tarvii logoja näkyä kellekään. Tästä se menee päälle. Siitä päälle ja tosta vähän pyyhkästää klassisesti. Mukava nähdä sullakin tommonen iso oikea kamera. Tosiaan halusin, että tämä homma alkaa Niin, totta. maailman pohjoisin metroasema on kyseessä. Eli olemme Mellunmäessä, no varjosta. Mellunmäessä ja tässä on tämän mahtava kyltti. Mielestäni kaupunkiliikenne voisi vaikka tehdä vähän isommankin. Mutta meillä on tämmöinen kyltti täällä Helsingissä ja harva itse asiassa tietää, että meillä on maailman pohjoisin metro Suomessa ja että tässä on nimenomaan maailman pohjoisin metroasema. Tää oli kyllä tosi kiva. Me ollaan annettu kaikille vieraille sellaisen haasteen, että saa päättää, mistä lähdetään ja vähän reittisuunnitelmaa ja näin. Ja sit sulta tuli tää itse asiassa, että nähdään täällä Mellunmäen metroasemalla maailman pohjoisin metroasema ja me päästään tänään kyllä metron maailmaan myöhemmin. Mutta haluatko kertoa vähän meidän tämän päivän reitistä ja suunnitelmasta, että mitä sä oot ajatellut, että meillä olisi tänään tiedossa? No en ole itse asiassa ajatellut hirveästi. Ajattelin, että mennään niin kuin tästä ihan flow mukaan, mutta jos me hypätään tuosta metroon ja käydään muutamia asemia siinä ja sitten päätetään jonnekin mikä on mukava sitten, niin mä voin samalla näyttää vähän mun lempparispotteja siitä. Noniin. Sitten voidaan ottaa kuvia. Ja mä ajattelin tänään kuvata tosiaan, mulla on tämmönen melkein 15 vuotta vanha järkkäri ja sitten siinä on 70-luvulta tommonen vintage-lasi, niin mä kuvaan sillä ja mä ottan vähän pitkää valoa, semmoista Daido Moriyama, mikä se on, Are Bure Bokeh, tämmönen tyyli, että silleen niinku mustavalkoista kova kontrasti, että niinku paukkuu ja joku tyyli F16 sisään ja siinä vaan zone focus tosta niinku noin. Mahtavaa. Niin sieltä tulee sellaista tyyliä, saa palaa ihan kunnolla puhkiin ja, Oi. ei haittaa mitään ja just tälleen näin. Mutta Mut okei, hei, mut ei kai siinä. Lähdetään sitten surffailemaan. niin, että reitti on mitä on, katsotaan. Reitti on mitä on, niin kuin tää meidän katuvalokuvaus muutenkin, että Niinpä. mä oon yrittänyt löytää susta hirveästi tietoa netistä ja mä en silleen hirveästi löytänyt. Hyvä. Ja sitten kun tälleen kun podcastia kun tekee, niin olisi silleen hyvä tehdä tällaista taustatoimitusta. En oo tehnyt, koska en löytänyt. Mun verkkosivuilla on jonkin verran tietoa, ei ole vielä Wikipedia-artikkeli, odotan nyt joku kirjoittaa. Simo Tolvanen. Kuka on Simo Tolvanen? Valokuvaaja, yrittäjä, teen myös graafista suunnittelua. Ja hirveän vaikea sanoa, että mitä mä oon, kun en mä ite vielä tiedä, enkä mä tiedä mikä mä haluan olla aikuisena. Että tietysti on elämää eletty tässä jo 3. vuosisataa, niin silleen pitäisi varmaan tietää, mutta nyt mennään näillä ja tällä hetkellä yritän näillä luovilla graafisen suunnittelun ja valokuvauksen hommilla elättää itse bangeri musaa. mutta näin.
Mä haluaisin ehkä kuulla nyt vielä siitä enemmän siitä valokuvauksesta. Milloin sä löysit valokuvauksen? Mä luulen, että kamerat on löytänyt mua ja mun on kiinnostaa se mekaniikka, se vanhoja filmikameroita ja ysäripokkareita ja näitä. Ja sitten tämmönen Ixuksen 2000-luvun pokkari oli mulla joskus 2005, 6, 7 ja sitten mä rupesin sillä kuvaamaan, se kiinnosti. Ja sitten 2010 mä ostin ensimmäisen järkkärin, rupesin sillä kuvaamaan. Ja aloitin itse asiassa katuvalokuvauksella. Mä en tiennyt, että se on katuvalokuvausta, mutta just kaivelin viime vuonna tavallaan mun vanhoja kuvia ja mä totesin, että nämä on oikeasti aika hyviä. Että mulla on ollut selkeästi jo se sama silmä ja visio silloin. Että se on niinku siistiä. Ja sitten mä vaan kuvasin siinä monta vuotta. Ja sitten 2015-16 rupesi tulee kyselyä sille, että hei, haluaisinko mä tulla tekemään työkeikkaa, että olisi tämmöisiä tapahtumia. Ja sitten mä voin mä tulla ja voin mä ruveta laskuttaa siitä. Ja sitten mä pikkuhiljaa niin kuin pienistä rupesin laskuttelemaan ja tekemään freelancerina tavallaan siitä niin kuin, joka vuosi vähän enemmän ja vähemmän. Ja sitten jossain vaiheessa tajusin suurin piirtein 10 vuotta sitten, että vitsi, että olisi mahtavaa tehdä tämmöisiä taidepotretteja. Ottaa niin kuin supersiistejä, just joku hieno veden äärellä laiturilla joku oikein unenomainen, missä oikein niin kuin usvaa ja kaikkea tällaisia. Mä kuvasin sellaisia niin kuin kymmeniä hienoja. Ja sitten luonto kuvasin paljon viime vuosikymmenellä. Mennään, sit kun toi metro, se kääntyi, niin mennään tonne metron päähän. Haluan mennä sinne, koska... Mutta niin, siis kuvasin paljon luontokuvia. Sai tehdä siistejä juttuja sen vuoksi, koska Instagramissa silloin 10 vuotta sitten oli tosi paljon helpompaa kuin nykyään. Että riitti kun postasi yhden kuvan päivässä tai ehkä 2 kuvaa päivässä, mutta ei tarvitse olla musiikkia, ei ollut karuselle, ei ollut Kelan niin videoita, reelsejä. Sitten kuvatekstiksi riitti yli aurinko. Jep. Aiko hyvän näköistä tosta. Tää on mä odotin ja toivoin, että tulisi M100 metro. Tää on M110. Nää kestää. M110 on tää nyt tässä. Tää on näitä vanhoja. Nää poistuu 5 vuoden päästä, nää vanhat metrot, mistä kuuluu tää ääni. Mä haluan palata nyt ihan vähän sinne taaksepäin, kun sä puhuit siitä niistä ekoista keikoista, että sä saat siitä vähän tienistä. Muistatko vielä niin sun ensimmäistä keikkaa, mistä sait rahaa? Miten se niin meni? Minkälainen se oli? Se oli varmaan Kuopiossa 2016, kun siis tämmönen, mistä sai oikeasti rahaa. Kuvasin Itä-Suomen yliopistolle jonkun lääkäritapahtuman tavallaan. Joku siis tämmönen puhetapahtuma, missä oli lääkäreitä ja niin kuin luennoitsijoita ja sun muita kertomassa näin, niin sen dokumentoi, olisiko se ollut kestänyt viikonlopun tai jotain muuta. Ja tyyliin se päättyi jonnekin risteilylle ja muistanko ihana ilta-aurinko, Tyynijärvi ja mä kuvasin siellä niitä tyyppejä. Mä olin, että vau, vitsi miten siistiä, tästä saa rahaa. Ja olisiko ollut tyyliin niin kehannut pyytää joku 400 € ja se tuntui niin huijaukselta, että niin kuin, ei vitsi, että en mä voi näin paljon ottaa tästä. Ja sitten mä tein yli 3 päivää duunia ja silleen, niin kuin editoin niitä viikoja ja sitten mä olin vaan silleen, että ei saakeli, että mä oon tehnyt viikkoon mitään muuta kuin näitä kuvia. Mikä fiilis sulla jäi siinä? Jännittikö sua siinä joku? Jännitti mua silloin, mutta mä tiesin jo, kun mä olin siinä vaiheessa kuvannut niin kauan. Okay. Mä olin kuvannut siis se oli 2016 tyyliin. Joo, niin, ja kauan sä olit ehtinyt kuvaa ennen tätä? Siis 6 vuotta järkkärillä jo niin, ennen sitä. Ja mulla oli ihan siis 2, itse asiassa just täysin samanlainen tämmönen niin kuin tämä Nikonin malli silloin. Ja itse asiassa tää objektiivikin on niiltä ajoilta, mutta mulla oli silloin ihan niin kuin oikein kunnon objektiivit ja mulla oli 2 kameraa, ihan niin kuin silleen hyvä kalusto valmiina. Niin ei mua jännittänyt eikä silleen, mutta silleen ensimmäiset maksulliset portrettikeikat motivasti niin tälle vuosikymmenelle. Mä oon ollut tuolla työelämässä, tehnyt hirveästi kuvahommia. Mä oon kuvannut just jotain maitopurkkeja, jogurttipurkkeja, sipsejä ja kaikkea niin kuin tällaisia. Niin kuin monta vuotta. Ja sitten mä huomasin, että jossain vaiheessa, kun mä tein niin paljon tavallaan niitä kuvauksia, niin mä en enää jaksanut tehdä omia projekteja. Ja sitten mä lopetin korona-aikana niin kuin pariksi vuodeksi omien projektien tekemisen kokonaan. Et mä olin yli 2020-2023 sillä, että mä en kuvannut yhtään omaa niin kuin projektikuvaa, mitään juttuja. Et vaan työjutut kameralla. Ja sit mä päätin, että nyt mä rupean taas kuvaamaan ja löysin sieltä uudelleen innostuksen. Ja jos sä vertailet tätä ekaa keikkaa ja nyt tätä sun viimeisintä keikkaa, niin mitä kaikkea
siinä matkan varrella on tapahtunut? Mistä nyt tavallaan tulee rahaa, niin on aika paljon graafista suunnittelua. Et mä teen nyt niinku graafista suunnittelua silleen tuntihinnalla tällä hetkellä. Melkein kuka nyt alkaa niinku, tyyliin 2-3 viikon päästä on ensimmäiset isot kuvaukset tälle vuodelle. Että niinku, joo, mutta niinku, nyt pystyy pyytämään oikeasti aika kovaa hintaa jo, silleen, premiumia. Että ei ole enää silleen, tai niin kuin ei harmita pyytää asioita, koska mä tiedän, että mä oon hyvä, mä toimitan hyvää, toimitan parempaa kuin moni muu ja mulla on niin kuin itsevarmuus ja osaaminen tosi korkealla, niin kyllä mä uskallan jo niistä laskuttaa silleen. Ton kertomuksen mukaan, niin, että sulla on niin kuin tullut aika paljonkin sitä itseluottamusta sinne taustalle, että sä kehtaat ja niin kuin haluutkin niin kuin sun työlle niin kuin arvoa ja sä pystyt pyytämään sitä niin kuin summaa niin kuin vastineeksi sun työlle, sun sille taidolle ja kokemukselle, niin miltä se, niin kuin konkreettisesti tuntuu? Tuntuuko se niin kuin jotenkin siis niin kuin fyysisestikin, niin kuin, että hei, mä nyt tarjoan sulle, tuleeko sun enää missään kohtaa tässä vaiheessa uraa sitä huijaussyndroomaa, mikä sun tuli silloin ekoissa keikoissa? No varmaan tulee, joo. Varsinkin siis yritysjutuissa, jos miettii, että on niinku vaikka tämmöinen kuvaus, mikä on monta päivää, kuvataan niinku kymmeniä ihmisiä ja niinku vaikka eri kaupungeissakin. Ja sitten kun mä lasken sen hinnan sille, okei, no tää on niinku minimihinta, mitä mä voin laskuttaa tästä, mä teen siitä kustannusarvio heille. Sitten mä mietin, että ei saakeli, toi loppusumma on ihan hirveästi. Sitten kun mä mietin, ei niinku kukaan järkevä ihminen pysty tekemään halvemmalla. Että jos joku tekee halvemmalla, niin se on sitten niinku joku niinku, hintojen poljintaa, että silleen, että asiat maksaa ja mun mielestä niin valokuvaus ja hyvä valokuvaus on monesti luksusta. Niin. Et ei ole pakko ottaa, että aina on sitten se puhelin tai joku serkun kamera tai joku muu, mitä voi lainata vaikka häihin. Että niin kuin ei mun mielestä, jos vaikka miettii hääkuvauksen hintapoljenta, niin tosi moni tekee niin kuin ihan muutamalla satasella jotain häitä, mikä ei millään tavalla taloudellisesti kannattavaa. Mua kiinnostaa hirveästi kuulla sun yhteyden niin kuin Japaniin. Sä oot käynyt siellä 4 kertaa. 4 kertaa. Mä olin sanomassa, että 5 kertaa, mutta 4 kertaa. 5 voisi olla kohta, mutta saattaa olla kohta 5. Sä oot käynyt siellä 4 kertaa ja nimenomaan vissiin niin kuvaamassa. Joo, no mä oon käynyt silleen ehkä yhden reissun, mä oon ollut ihan kokonaan yksin siellä ja sitten tavallaan kuvannut ja sitten muulla, niin yhdellä reissulla oli yksi mun hyvä ystävä mukana ja sitten tavallaan mun puoliso oli sitten niin kuin viimeisimmällä reissulla, mutta kamera mulla on aina mukana siinä. Mutta se yksi reissu oli silleen, että mä 2 viikkoa ihan vaan kuvasin aamusta iltaan ja tein siitä sitten sineen. Se oli se sun viimeisen reissu, eikö ollut? Ei sitä edellinen. Mä olin viimeksi tuossa jouluna siellä ja sitä ennen olin kesällä ja sitä ennen jouluna. Nämä on näitä. Mutta tosiaan silleen, on tosi kiitollinen siitä, että on päässyt käymään siellä ja tiedän, että moni haaveilee siitä, että kun onhan se nyt kallista mennä sinne ja maksaa rahaa, niin tavallaan sitten kun on pystynyt käymään siellä ja on se vapaus mennä sinne, on ihan tosi siistiä. Mikä sua siinä viehättää, kiehtoo? En mä tiedä, mä varmaan kiinnostuin silloin aikanaan ruoan kautta, kun on se ravintola-alan taustaa mulla, tai koulutustausta, niin yleensä on niin hiljaa sitten, mutta siis kiinnostuin ruoan kautta, tykkäsin niin japanilaisesta tavallaan ruoasta ja sitten tavallaan löysin japanilaisen musiikin. Tykkään paljon citypopista, esimerkiksi Tatsuro Yamashita tai Minako Yoshida on ihan mun suosikkeja. Et silleen, niitä on myös vaikea löytää täältä. Ja esimerkiksi Tatsuro Yamashita ei ole missään suoratoistopalvelussa niistä. Mä oon silleen, no voimme samalla rahata vähän vinyylejä ja tuoda sieltä ja sitä kantanut sieltä vinyylejä. Miten sä oot löytänyt sitä alun perin nää? No varmaan jostain, en minä tiedä, jostain nettifoorumeilta, jostain, että hei, nämä on hyviä citypop-artisteja, kuuntele näitä ja sitten sieltä ja niinku näin. Ja sitten kun on semmosia kuitenkin jollain tasolla, kun on niinku hipster-kamaa, niin silleen, tai niinku jotenkin kun on kuunnellut niin paljon musiikkia, niin sitten löytyy jotain ihan uutta, että vau, ei tällaista on tehty jossain tuolla puolella maailmaa.
Et mä en ole ikinä kuullutkaan näistä tyypeistä, ja nämä on niinku siellä ihan valtava juttu. Kaikki tietää niinku vaikka Tatsuro Yamashita Japanissa. Kyllä. Voitais jäädä tohon johonkin näille pysäkeille tässä, kun vielä paistaa aurinko, niin katsoo miten se on. Mut siis siitä se tavallaan niinku Japanin kiinnostus on niinku lähtenyt, ja sitten kun tuli mahdollisuus lähteä käymään siellä viimein, niin sitten mä nyt kävin siellä monta kertaa. Miltä se tuntuu se kamera? Tää tuntuu, mulla on ollut siis toi 550D. Joo. Toi on niinku samulta ajateltu pikkusen ehkä aiemmin niitä, mutta toi on sen... Mutta tää oli sen, niinku sen isoveli. Toi on niinku lippulaiva Tää silloin. oli silloin niinku tää oli se modariserkku. Toi on ollut silloin siis oikeesti monta tonnia. Mut pakko sanoa, että on ollut ikävä ton sulin ääntä. Joo. Se on jotenkin Losattaa. niin... Joo, se on niinku, siinä on joku semmonen hienous. Jotenkin mä oon ainakin oppinut sit taas ite näistä kaikista kameroista, mitä itselläkin on ollut. Niin sit jokaisessa niinku kamerassa on niinku se niinku signature, se sulin ääni. Ja mä en siis, kun mä otin tän tänään mukaan, mä laitoin tänne mustavalkofilmi, mä otin äsken tosta kuvan, mä vitsi, mä oon ollut ikävä tota ääntä, mä en oo käyttänyt tätä pitkään aikaa. Niin... Siilitie. Jäädään tossa pois. Joo. Katsotaan paistaako siellä vielä aurinko. Siinä on hienot näin. Mut mitäs mitä kaikkea sä oot sit niinku tuonut Japanista mukana? Joko fyysisesti tai henkisesti tai whatsoever? Miten sä oot muuttanut? Onko se muuttanut sun elämää? No ei millään, enkä mä nyt oo silleen mikään niinku super Japani fani, et silleen, et en katso juuri mitään animea tai lue mangaa tai muutenkaan silleen, että niinku pikkusen opiskellut kieltä ja silleen tykkään kulttuurista ja tykkään estetiikasta, mutta en mitenkään silleen koe, että mun elämä on sitä merkittävästi muuttunut. Tai on se silleen muuttunut, että on tajunnut, että niinku se on siistiä, että paistaako tänne vielä aurinko? Ei paista enää, ne oli ihan pimeä Tossa aurinko tulee vielä hetkeksi tohon noin. Tossa tulee ihan makea toi. Mutta niin siis se, että ai mikä, on hyvä soundi, on hyvä. Toi Japanissa on tavallaan se siistiä, että se on mun mielestä se on pysähtynyt niin kuin vuoteen 2000. Niinkö? Joo, niin se tuntuu siltä, että se on tavallaan Miten se aikamatka. No ihan silleen, että siellä, niinku, ei siellä ole digitalisaatio niin pitkällä kaikessa. Niin. Siellä on just kaikki, vaikka graafinen suunnittelu on ihan suoraan jotain Ysäriä tai 2000-luvun alkua ja pakkaussuunnittelut. Ja et siis silleen se estetiikka ja jotenkin se meininki on siellä niin siistiä. Junissa ja sun muissa soi jotain 80-luvun niinku tämmöstä melodista syntikka settiä. Niin. Mennään käymään tuossa alhaalla, katsotaan. Mut niin, Oi. ja just tolleen kunnon niinku kaikki puhkii ja niinku sellaista. Joo, kyllä siisti. Käydäänkö tossa? Ei täällä mitään porukkaa nyt missään, mutta välillä vähän happea. No onko se vaikuttanut jotenkin sun niinku valokuvaamiseen tai siihen sun graafiseen työhön, mistä sä puhuit siinä tuossa alussa, niin se, että kuinka paljon sä niinku inspiroidut niinku Japanista? Hyvä kysymys. Siis varmasti inspiroidun, mutta silleen hankala hahmottaa, että mitkä kohdat ne on niitä. Mutta silleen pidän siitä tavallaan neon-estetiikasta, mikä siellä on. Siellä on vielä vanhoja neonvaloja. Mä oon yrittänyt etsiä niitä, että missä oikein sellaisia hienoja ja tavallaan niin kuin, se mua kiehtoo. Ja sitten mua kiehtoo jotenkin se, että baareissa saa polttaa sisällä röökiä, mikä on niin kuin Euroopassa tosi monessa paikassa. Silleen, niin kuin ei onnistu. Sitten neonvalot ja tupakan savu, niin sit on näitä tällaisia vinyyliverhoja. Niin kuin tiedät varmaan. Siitä me vedetään, kato,
niinku baarien terasseille. Sellaisia, mistä näkyy läpi. Sellaisia Aha, läpinäkyviä muoviverhoja. joo. Sellaisia niin miten läpi kun kuvaa, niin se blurraa sen kuvan silleen tyylikkäästi. Mitä Japanista on tarttunut fyysisesti käteen, niin mä oon siis jotain vinylilevyjä ja muutama objektiivi ja niin kuin tällaisia. Sitten mä tuon aina ruokaa sieltä, siis mitä nyt pystytään, mausteita ja kastikkeita ja tällaisia, niin, koska ne on tosi hyviä. Mutta Jatketaanko matkaa vai oliko tässä joku? Ei kun mä vaan tulin vähän happea ottaa. Okei. Metro oli niin täynnä. Ja sitten ajattelin, jos paistaa tuohon aurinkoon, mutta Joo. lähdetään vaan tonne keskustaan päin, niin katsotaan mihin päädytään. No mutta, sä oot käynyt siellä Japanissa ja tullut takaisin ja edes takaisin mennyt jonkin verran ja tuonut paljon inspiraatiota sieltä sitten Suomeen. Sulla oli tuossa viime vuoden puolella tämmönen Metro-projekti, mistä tuli myös se Chine. Niin haluatko kertoa vähän siitä Metro-projektista? Mäkin pääsin siihen osalliseksi ja se oli se vikapäivä ja se oli huikea päivä. Mertsi käytiin. Joo, ja siis ihan niinku Viime vuoden parhaita kuvia mun mielestä ainakin sulta. Viime vuoden parhaita kuvia. Mun mielestä oli niin siistiä, että sitten sulla vaihtui porukka siinä niinku matkalla ja joka päivä. Ja, haluatko kertoa siitä vähän enemmän? No niin, ajatus lähti siitä, että mä kuulin, että toi kaupunkiliikenne on vaihtamassa nämä vanhat metrot pois. Siis ne lähtee 5 vuoden sisällä suurin piirtein, 5 vuotta, 6 vuotta. Niin ne vaihtuu uuteen malliin. Ne vanhat metrot, mistä kuuluu se, millä äsken tultiin, iu ääni. Sitten mietin, että ei saakeli, että onko joku dokumentoinut näitä vanhoja juttuja. Niin mä tein sen pienen lyhärin siitä, missä on sitä ääntä, vaan kuuluu. Se on mulla ihan semmoinen taidelyhäri. Ja sitten mä olin silleen, että ei tää riitä, että mä haluan tehdä jotain enemmän. Ja sitten mä muistin, että historiasta tai jostain, siis kun on kirjastossa istunut lukenut jotain vanhoja valokuvauksen historiaa, niin tyyli, en nyt muista nimiä mutta New Yorkissa kuvasi joskus siis 100 vuotta sitten joku tyyppi salakameralla tyyppejä. Siis sillä on tässä sellainen nappityyli, mistä se ottaa kuvan. Näin. Ja tässä on muuten kaunis ääni. Pidän muuten näissä metroissa näistä ikkunan muodoista ihan hirveästi. Pitää sanoa sen tässä vaiheessa. Että ne on tolleen niin tosi kauniin pyöreitä. Että harmittaa, että niissä uusissa ne on semmoista neliöt tästä siis ulospäin. Se on niin, mutta siis oli tämmönen välihuomio. Mutta kun niin oli tämmönen en muista kuka siis joku elokuvaohjaaja tyyli, joku Stanley Kubrick tai joku muu en yhtään muista kuka se oli, mutta kuvasi kans sitten joskus 60-70-luvulla New Yorkin metroa. Sitten mä olin silleen, että ei vitsi, että mä haluan tehdä tällaisen niinku tältä meiltäkin, koska meillähän ei oo, tai se on varmaan ihmiset ottanut kuvia, mutta onko niinku tehty sellaista niinku varsinaista niinku tavallaan tämmöistä niinku kokonaisuutta? Niin en usko, että on tehty. Sitten mä ajattelin, että no, eipä kai siinä, kun ruvetaan hommia. Mä päätin, että ajallisesti 2 viikkoa on hyvä. Se on tarpeeksi luova tavallaan silleen, että siinä saa niinku luovuutta, mutta sit se rajoittaa mua myös tosi paljon, että mun on pakko tehdä se 2 viikon aikana. Koska jos mä otan silleen, että mä kuvaan vuoden aikana, en mä sitä saa ehkä niinku tehtyä ja mun kunnianhimo kasvaa ja sun muuta. Mut se, että jos mulla on silleen niinku 2 viikkoa aikaa. Mun on pakko saada siitä se. Sitten mä henkasin siellä. En ihan joka päivä, pari kertaa piti ottaa lepopäivä. Jalat missä paljastit mutta joo. Piti kysyä Pekalta silloin Välitalon Pekalta vinkit, että jalkakramppaa mitä mä teen, kun se harrastaa noita crossfit-hommia, niin sillä varmaan kramppaa. Niin sit se vaan, että ota magnesiumia ja juo vissyä, niin vedin niitä ja hommat jatkuu taas. Mutta tosiaan 2 viikkoa siellä. Ja mä kuvasin, mulla oli silloin toi X100-sarjan Fuji, siis Fuji-filmi, hiljainen äänetön kamera, sillä kuvasin suurimman osan, mä lainasin paria eri kameraa ja objektiiveja ja siitä mä tein sitten Cine ja onhan mulla siis täällä tietysti mukana
mukana. Et sille, jos miettii, niin mikä on parempi paikka lukea sinejä kuin metron päätepysäkki, ennen kuin mä saan sen ulosta. Mut silleen, jos tästä ottaa ton, niin onhan toi nyt perhana siisti juttu, että se on mun ensimmäinen soolonäyttely, vaikka luulisin, että taiteilija on nyt saanut aiemminkin soolonäyttelyitä, niin en mä oo. Mut onks päivä jo lukittu? Siis kesäkuu 2026. Niin, kesäkuu, eli kesäkuun eka päivä. Suurin piirtein pitää katsoa vielä se. Mä en muista mistä päivä, mutta siis kesäkuun niinku yli niinku siis mut kuukauden ajan. Joo, monta kuvaa sä sait sinne? Siis niin paljon kuin mahtuu. Mulla on, kun saan galleria itse laittaa niin paljon kuvia seinälle kuin haluan, niin tavallaan mä teen näistä. Mä laitan sinne myös ehkä osan, mitä tässä ei oo, mutta tavallaan niinku tää on tosi siisti systeemi. Olisiko sulta mahdollista saada vaikka ehkä 10 kuvaa, mitkä tässä on, Joo. me voidaan laittaa sitten niinku tohon podcastiin? Joo. Totta kai. Tää on himmää. Joo. Tää on niin siisti. Joo. Sitä kuule sävyjä hinkkasin siitä. Ja siinä oli itse asiassa silleen, just tän reissun aikana oli toi Rastila ja Vuosaari oli rempassa. Et kävin kaikilla muilla paitsi niillä asemilla. Joo. Mutta se on hauska yksityiskohta. Joo. Sä olit 6 päivää, siis 2 viikkoa, mutta monta tuntia se oli niinku per päivä? No siis pisimpinä päivänä varmaan niinku 12 plus. Hää? Joo. 12. Joo, silleen niinku aamupäivällä lähdin niinku silleen joskus 9 aikaa ja sitten joskus niinku illalla pois. Mä saatoin välissä käydä vaikka kuvaamassa jotkut portretit omia taideprojekteja ja sitten tulin takaisin ja silleen. No miten tää niinku, olit sä lomalla vai niinku, miten tää oli mahdollista? Se oli siis kesäkuu, eikö mikä heinä-elokuu, kesäkausi. Siinä, lomakausi, niin siinä vaan. 2 viikkoa siellä. Se on niinku erittäin omistautunut tälle lajille ja harrastukselle. Näin moni minulle on sanonut. mutta tosiaan, ja siis sen aikana kuvasin vielä niin 2 tai 3 taidepotreita, kävin kuvaamassa. Tyyli Hyvinkäälle asti menin kuvaamaan ja sitten sen jälkeen vaan jatkamaan metroa. No Oli niinku siistiä ja hauskaa. Mutta mä ajattelin, että mä panostan siihen ja mun tavoite on joskus saada siis ei nyt ehkä, tai jos se nyt tulee, niin tulkoot, mutta silleen 30-50 vuoden päästä jonnekin näytille, silleen joku Hakasalmen huvila tai valokuvataiteen museo ja silleen, koska siinä on dokumentoitu 2025 Helsingin metro. Joo. Ja mulla on siis niitä kuvia niin julkaisu tavallaan semmoisessa niin kelpoisessa kansiossa monta sataa. Että niin tossa Zinessä on 36. Tuo on jotenkin niin inspiroivaa kuulla näitä tarinoita. Ja mä haluan vähän kysyä siitä, kun mä olin sen vikan kerran mukana. Joo, se oli viimeisenä päivänä mukana. Joo, ja sitten siellä oli paljon porukkaa, niin oliko sulla niinku sitten, sait sä sinne jengiä niinku myös muina päivinä vai? Joo, itse asiassa mä aloitin sen tyylin yksin, sitten mä päätin ensimmäisen päivän jälkeen, että mä en jaksa olla 2 viikkoa tällä yksin. Joo. Niin mä kutsuin tyyli Instagramiin, että laitoin vaan story, että hei, tulkaa mukaan, että tänne. Niin oli mulla varmaan niinku joka toinen päivä joku mukana. Tapas uusia tyyppejä ja ja kaikki tämän niinku Instagramin kautta? Ja. Wow. Ja osa oli silleen, että en ollut niinku koskaan jutellutkaan niiden kanssa. Ja sitten vaan tuli ja sitten mä vaan henkattiin niiden kanssa siellä. Et silleen, oli mulla varmaan niinku joka toinen päivä vähintään joku siellä mukana. Se oli ihan tosi siistiä. Mun mielestä on niinku silleen inspiroivaa. Niin, silleen mä mietin sitä, että joo, tai niinku, on tosi kiva, että on yhteisössä mukana, että se mietin, että vitsi, kun sit niiltä päiviltä, niiltä tyypeiltä on täysin samat kuvat kuin mulla todennäköisesti. Mutta sitten mietin, mitä se haittaa. En mä niinku ole tavallaan portinvartija niinku sen niille hyville kuville. Et jos joku sattuu olemaan samassa paikassa samaan aikaan, niin ottakot pois. Et ei mua haittaa silleen, niin sit mä oon noin vaan mennä sen. Ja niinku siitä lähtien oikeastaan mun niinku muuttui ehkä myös asenne siinä, että ei mua haittaa niinku kuvata muiden kanssa, että ei ole niinku silleen kun ei tuu eteen. Niin jos mä kuvaan jos mä kuvaan jonkunkaan, niin älä kävele mun kamera eteen. Et mulla on joltain kuvakävelyiltä silleen kuvia, kun joku moni kuvaaja työtyy vaan itse siihen eteen. Mä vais siitä mun spotti.
Mutta joo, Sörnäinen. Sörnäis. voitaisiin jäädä tässä pois käydä kattoo yksi Helsingin mun mielestä klassisimmista metropolitista. Ei missään tapauksessa mun lemppari, mutta saat tietää mistä puhutaan. Joo. The Kolmio. Kliseisin. Joo, kliseisin ja mikä siinä se semmonen metroprojekti, jos siinä ei olisi The Kolmiota. Joo. Katsotaan mikä on auringon paikka tällä hetkellä. Et tuleeko siihen sitä kolmioa välttämättä niin vahvasti? Tulee todennäköisesti. Todennäköisesti. Mut hei, me päästiinkin aika hyvänä aasinsiltana tuohon Instagramin maailmaan. Ja mun mielestä on niinku siistiä, että pelkällä Instagramilla sä oot saanut jengiä mukaan sun projektiin. Ja jos mä ymmärsin oikein, niin sinne on tullut myös jotain ihan täysin niinku tuntemattomia, niinku entuudestaan tuntemattomia. Joo, ja Niin, no siis silleen niin, en mä nyt mitään niinku kuumottavaa tyyppiä uskaltanut ottaa, mutta en siis silleen niinku suurin piirtein tiesin kenestä puhun tai puhutaan silleen, ja yleensä mä päätin aina etukäteen, että mä oon suurin piirtein menossa nyt vaikka niinku itään päin tai länteen päin tai siellä, ja sitten osa ei niinku halunnut tulla vaikka niinku ihan tonne jonnekin länsimetron päähän, koska ei niinku aikaa tai jotain muuta, mutta sitten mä vähän säätelin sen mukaan minne meni, mut joo, siis yhteisöllisyys on kyllä siisti juttu ja ihan niinku yllättää. Pääsee yllättämään useasti. No mitä sä oot niinku ylipäätänsä mieltä tuosta Instagramista tai ylipäätänsä noista niinku sosiaalisista median alustoista? Kuinka paljon se määrittelee meitä valokuvaajia, nuoria valokuvaajia, vanhoja valokuvaajia tai valokuvia yleensäkään? No siis jos minä saisin päättää, niin minä räjäyttäisin kaikki pois. Ihan oikein. Joo. Siis ihan niinku se, että kaipaan takaisin ihan suoraan vaikka 10 vuoden taakse. Siellä oli some jo jonkinlaista, mutta niinku, tai mielellään 20 vuoden taakse. Niinku silleen... Mitä silloin oli? Silloin ei ollut some niin tämmönen paineita aiheuttava. Koska kyllä mäkin koen sitä, että some aiheuttaa mulle paineita, vaikka mulla on niin kuin ns. Kaikki hyvin, että mä oon tehnyt tätä kauan ja mä oon tosi tuottelias ja tuleeko meidän aurinko enää tänne? No yleensä sellainen puolen päivän tienoille, kun se aurinko tulee tohon kompassin kohdalle. Ja tässä on se niinku kuuluisa D-kolmio. Niin se aurinko varmaan paistaa nyt tuolta, niin se pitää paistaa tuolta vähän niinku aiemmin. Yleensä puolen päivän aikoihin tulee. Toi Helsingin katu on yleensä iltaisin silleen nättissä auringossa. Mä ajattelin, että tää kääntyy sen verran. Mutta tässä on se kolmio. Tästä on monta hyvää fotoa. Et ei oo mun mielestä niinku Helsingissä semmoista katuvalojen kuvaajaa, joka on kuvannut vuosia ja ei ole tästä koskaan ottanut kuvaa. Mä melkein löyn veto. Mä en oo. Etkö? Kuvatkaa nyt. Ei. Siis Okei. Valehtelin. Olen ottanut kuvan, mutta en ole julkaissut sitä. Niin, no tämäkin. mutta tää on mun mielestä niinku yksi klassisimmista. Ja tähän olisi kiva saada vähän jotain uutta kulmaa, mutta mä en enää jaksa enkä mä keksi. Jos pääsis tonne niinku kaltereiden tonne toiselle puolelle, niin, että saisi niinku siis ylhäältä. Siis joku monopodia pitäisi tuolla tai, niin, totta. Tai jonkun tollasen, niin olisi siisti. Mut joo, tosiaan tässä. Mutta niin kuin sä sanoit, niin sulla on kaikki hyvin somessa. Mitä mä kävin just talkkaamassa, niin 10 tonni meni rikki. Onneksi olkoon. Kiitos. Pienet sille. Yes. Itse asiassa ei ole ensimmäinen kerta, kun menee 10 tonnin rikki, koska mulla oli viime vuosikymmenellä, kun mä tein niitä luontokuvia, niin mulla oli itse asiassa jotain niin kuin 12 000. Mutta sitten kun mä lopetin korona-ajaksi postaamisen, niin mä luulen, että aika moni siis vaan tyhjensi, ketä ne seuraa ja poisti tilejä ja sun muuta. Niin se laski onkin 7,5 tonnia. Ja nyt mulla on hirveä työ ollut nostaa se takaisin. Niin siellä kasvaminen on tosi paljon vaikeampaa nyt. Joo, nykyään siis. Niin. Silloin ennen oikeasti oli niin helppo saada niitä seuraajia. Ja kun oli se aikajärjestyksessä oleva aikajärjestyksessä oleva fiidi, niin sitten riitti kun postasi vaikka 7:30, kun jengi oli kotona istu sohvalla, niin sitten se nousi aina siihen ensimmäiseksi. Kyllä. Ja se oli tosi siistiä.
mutta sitten nyt on vaikeaa. Pitäisi Joo. tehdä reelsia ja sun muuta, mä en jaksa. Niin. Mut niinku sulla on se 10 000 mennyt rikki ja sulla on kuitenkin niinku hyvä meininki, sulla tulee aika usein niitä kuvia, niin koet sä enää niinku paineita sen somen suhteen? Koen, että voimme vaihtaa vähän paikkaa. Jos mennään tosta ylös ja käydään kattoo tosta. Joo. Mutta niin, siis koenko paineita somen kautta tai somesta, niin koen. Minkälaiset ne paineet? Niin. Varsinkin mä sanoin, että ei tarvi kokea paineita ja ei tarvi olla sitä ja tätä, mutta siis onhan se niin, että ihmiset odottaa tavallaan, että on tietynlaista jälkeä. Niin sit tavallaan jotenkin on semmoinen paine tuottaa semmoista, niin kuin, tiedätkö, se perusosa, semmoista hyvää somepostausta, että se niin kuin jengi viihtyy niin semmoista. Niin semmoista, ja sit mä voin vähän kokeilla sitä kokeellista näin, koska se on tavallaan myös mun business. Niin, totta. Siis siksi mä postaan niin paljon, koska se tuo mulle asiakkaita. Eikö siinä on hyvä soundi? Oh. Niin, siis paineet, somepaineet. On. Ja siis en mä nyt ota sille, en mä nyt siitä niinku ressaa siitä, mut se, että en mä nyt voi tavallaan luovan alan yrittäjänä olla postaamatta, koska aina kun on tavallaan mennyt lähtenyt lentoon viraaliksi joku pätkä, niin sieltä on tullut joku tarjouspyyntö vaikka. Niin kyllä se niinku toimii silleen. Madotetaanko meidän riskit ja kävelee tonne suuntaan? Joo. Se on hyvä. Voi mennä myös tässä hissillä. Voidaan me mennä hissilläkin. Voidaan mennä. Tää oli vaan tämmönen hapeutto tässä välissä. Niin, kyllä. Mutta niin tosiaan. En mä nyt silleen, siis mä uskallan laittaa sinne erilaista ja mä niinku ymmärrän sen, että niinku algoritmi haluaa mitä se haluaa, niinku, että mä teen. Mä voin myös postata semmoista, mitä mä itse haluan. Niin. Ja se tykkäysmäärä ei myöskään vaikuta tavallaan tai tarkoita sitä, että miten niinku hyvä kuva. Se tykkäysmäärä postauksissa ei tavallaan korreloi sen kanssa, että miten hyvä se postaus oli, vaan se on vaan se, että mitä algoritmi tykkäsi siitä. Algoritmi yleensä haluaa jotain semmoista, mikä on helposti pureskeltavaa, yksinkertaista. Esimerkiksi tuntuu, että Suomessa nyt trendaa paljon vaikka niin kuin tosi niin kuin minimalistiset simppelit kuvat. Mä en ole yhtään semmonen, siis just vaikka siluetti jossain tai joku liminaalitila, mitä säkin kuvat paljon, niin ne on tosi nopeasti näkee sille, hei vitsi, ei vitsi, tää on tää. Mut sit kun postaa vaikka vähän monimutkaisempia katuvalokuvia, mitkä mun mielestä jotenkin niinku hauskoja, niin sitten jos haluaa vaan semmoista nopeita dopamiinia, niin ne ei välttämättä instassa iske. Mut siksi voi tehdä tollasia cinejä ja sun muita sitten niistä kuvista. Joo. Mites mainitsit tykkäykset ja muut, niin nythän Instagramissa on tullut, ne ei nyt uutena, mutta siellä on se niinku riposti ja sitten tallennus ja jako ja et se ei enää olekaan se niinku pelkkä tykkäys, mikä niinku määrittelee sen kuvan ikään kuin hyvyyttä. Mutta silleen niin miten se vaikuttaa sun mielestä nyt kun on aika monta... Tämä on hyvä. Joo. Matti Pellon päälle vaan terveisiksi. Mutta niin, aika monta vuotta nyt niin kuin Instagramin vielä täytyy sanoa, että tässä on yksi Malla Hukkanen ja Aki Kaurismäen elokuvan Stillit, niin yksi suurimpia mun inspiraation lähteitä. Toi näyttely oli mahtava. Sattu vastaan, mutta voit jatkaa nyt. Joo, mä päästän sun inspiraatoihin ja sen onkaloihin vielä tämän podcastin aikana. Hyvä. Mut siis mä sitä niin kuin lähdin miettimään, että kun Instagraminkin maailma on muuttunut aika paljon niin vuosien varrella. Et ennen oli tosissaan vaan niin kuin pelkkä tykkäykset. Sitten tuli jossain vaiheessa se jakotoiminto. Sitten tuli niin kuin tallennustoiminto ja nyt tullut taas niin kuin ripostaukset. Niin siellä on niin kuin 4 eri indikaattoria. Mitä sä niin kuin periaatteessa, mitä sä voit
tehdä ikään kuin hallaa sun omalle niin kuin ajatuksen tasolle, Niin. että kuinka hyvä se kuva on. Niin onko se niin kuin muuttanut sua valokuvaajana noin niin kuin erilaiset toiminnot? On se joskus sitä, että mä postasin sitä, mitä tavallaan se algoritmi halusi, niin joo, postasin sitä, mutta sitten taas tässä on muuten hirveän hyvää valoa tässä M200-sarjan metrossa. Mennäänkö tohon? Ei mennä siihen, ei mennä. Tää ottaa seuraava, jos me mennään vaan vanhoilla metroilla. Se on semmonen pieni sääntö. Täytyy sanoa, että välillä jään itsekin odottamaan tulee se uusi metro, niin odotan vanhaa. Okay. Tää kävis, mutta ei mennä tällä. Mutta niin siis se, että tavallaan niitä indikaattoreita näitä tulee enemmän, niin se ehkä hajottaa vaan ja sekoittaa sitä pakkaa koko ajan siellä ja sitten jotenkin tuntuu, että siinä on kauheita paineita. Se oli hienot kukat tuolla laukussa, mutta mun asetuksilla ei niitä nyt saanut. Tää mustavalkoinen taide. Mutta niin, en mä niistä ota paineita silleen, että ihan sama, että kyllähän se näkee sit, kun joku setti lähtee tavallaan viraaliksi. Että mulla lähti tuossa vuodenvaihteessa yksi video, siellä on joku 500 000 näyttökertaa. Noniin. Ja silloin siis tykkäyksiä 30 jotain tuhatta tallennuksia tyyliin, en muista mitä, mutta 25 000. Joo. Tai jotain ihan jäätävää. Joo. Niin sit silleen, ei sitä enää hahmota, miten paljon se on. Niin. Tai miten paljon on 10 000. Niin. Sitten mä kirjoitin Googleen, että visualize 10,000 person, niin paljonko se on. Se täyttää kuin saakelin konsertti, ison konserttihallin. Kyllä. Se, että miksi noin moni haluaa seurata. Niin se mua vähän ihmetyttää. Että mikä siinä on tavallaan se. No mikä sun niinku periaatteessa työkalu ollut sitten niinku kohdata nämä niinku epävarmuudet ja niinku se, että joskus se on niinku määritellyt, että kuinka paljon sä tykkäät sun omista kuvista, niin miten se on niinku muuttunut? Mikä on ollut semmoinen käänteen tekijä, että sä oot silleen, mitä vittua, että miksi mä niinku tuijotan näitä algoritmin niinku määrittämiä asioita? Että miksi mä vaan tykkään siitä, mistä mä oikeasti tykkään? No tavallaan mun jonkin verran tarvitsee tehdä sitä algoritmin määrittämää asiaa, että saa sen tavallaan viraaliksi. Sitten se lähtee lentoon, kyllä, jolloin voi niinku kasvaa siellä, koska ilman sitä on tosi vaikea kasvaa. Mutta sitten kun saa yhden postauksen, mikä lähtee lentoon, niin voi tulla niinku 500 seuraajaa siitä. Ja niinku näin, niin jonkin verran sitä pitää ruokkia. Mutta sitten taas se, että jos mä teen vaikka potretteja tai mun omaa taidetta, niin mä vaan haluan tehdä ja mä haluan julkaista sitä. Ei mua niinku silleen kiinnosta. Ja useasti ne postaukset, mitkä on just sellaisia, mitä postaan, niin jengi on silleen niin kuin wow, tyylillä laittaa DM, mitä hittoa, mitä sä oot tehnyt, millä sä oot kuvannut. Ja sit mä oon vanhalla kameralla ihan sama, ei sillä kameralla ole väliä. Olen ollut täällä DM:ssä myös laittamassa wow. Mut tosi useasti huomaan sen, että niinku ensimmäisiä asioita on, mitä kysytään, niinku, että millä mä oon kuvannut tän. Tai että millä mä oon tehnyt tän. Niin sit mä oon ruvennut vaan vastaamaan silleen, että ihan 20 vuotta vanhalla kameralla tai jotain muuta. Toi on 21 vuotta vanha, tää on 15 vuotta vanha, tää on 70-luvun lopulta. Joo, mulla on niinku oikeita kameroitakin niinku työjuttuja varten ja muita, mitä mä käytän myös. Mutta niinku silleen, haluaisin ehkä enemmän, että ihmiset ymmärtäis, että se on se oma tekijyys siinä, eikä se, että millä kalustolla kuvaa. Ihan sama onko joku uusin Canon R5 Mark II vai 20 vuotta vanha kamera. Et jos ei ole visiota, niin ei se kuva parane siinä. Niin kyllä se niinku itseisarvo pitäisi löytyä siinä niinku tekemisessä ja siinä niinku lopputuloksessa. Niinku suhteessa siihen tekemiseen ja siihen lopputulokseen, eikä niinku siihen, että millä tekee. Ja niinku, niin. Sä oot kuvannut paljon noilla vanhoilla kameroilla ja sä oot omistanut ja omistat varmaan vieläkin aika paljon kameroita. Niin, väliikaakin. Niin. No, miten se kamerakalusto sit niinku määriytyy? Tai siis miten sä valitset sun kameraa, kun sä lähdet kuvaamaan vaikka katua tai potrettia tai ihan mitä tahansa? Mä otan useasti aina niinku haasteena. Esimerkiksi tässä on nyt tässä ei ole siis edes valotusmittaria tämän putken kanssa. Tää on niinku aivan täysin manuaalinen. Mä vaan heitän tosta niinku Sunny 16 tai jollain päästä vaan näitä lukuja ja sit säädän jälkikäteen, kun ei ne kuitenkaan osu ja niinku näin. Mutta mennään kyytiin. Mennään tähän. Mutta siis esimerkiksi mä kuvaan potretteja lähestulkoon pelkästään vintage-linsseille. Mulla on niinku muutama suosikki, mitä mä käytän. Tällä en ole kuvannut siis 2017 ehkä kuvannut viimeksi tällä potretit, mutta mulla on niin paljon näitä tavallaan vanhoja vintage-putkia, että mä aina vaan vähän niinku sille
fiiliksen mukaan, että hei vitsi vois kokeilla tota ja ottaa sillä kuva. Niin sitten niin se tavallaan haastaa myös minua kokeilemaan uusia juttuja ja että tavallaan se ei ole se niin kuin, miten se sanoisi, että se ei ole se helppous ehkä, mikä tulisi jonkun uuden hienon kaluston kautta, vaan se, että se haastaa mua, että hei vitsi, että tässä putkessa onkin itse asiassa väärinpäin tää tarkennus, että tää pyörikin eri suuntaan kuin edellinen, että mä joudun nyt vähän miettimään ja niin sit mä saan siitä niin kuin jollain tavalla jotain kiksiä, että tavallaan hankala selittää, mistä se johtuu, mutta jotenkin silleen kun vähentää tekniikkaa, niin keskittyy enemmän siihen niin kuin, tavallaan siihen mun visioon ja siihen, mitä mä olin kuvaamassa. Plus sitten niissä vanhoissa putkissa on tosi hieno piirto, mitä sitten jengi tulee kyselemään, että mikä sä oot kuvannut. Mennään tässä käymään. Mennään tässä käymään. Lempiasema. Mä kuvasin aikanaan, kun aloitin Kuopiossa 2010-luvun alussa, niin kuvasin siellä, niin mulla oli siellä muutama kaveri ja silleen, mutta eihän siellä ollut mitään Instagramia 2010 tyyli olemassa. Niin eihän sitä ollut silleen, että jotain kamerafoorumeita tai kameralehtiä. Mutta en mä tiennyt mikä on katuvalokuvaus. Mä tajusin se vasta ehkä 2016-2017 jostain niin kuin netistä foorumeita tai jostain. Ja sitten niin kuin 2020-luvulla on just silleen Instan kautta, kun rupesin sitten postailemaan niitä 2023 yli. Rupesin tauon jälkeen postailemaan taas, niin sitten siellä rupesi DM:ssä juttelee ja just silleen vaikka niinku muutaman tyypin kanssa, niin sitten hei, pitäisikö joskus käydä kuvaamassa ja siitä se hiljalleen lähti ja sitten semmonen yksi veijari kuin Tanne ja sitten oli Tommi, niin niillä oli sellainen vuosi sitten sellainen tässä hetkessä tapahtuma. Niin on ollut silleen niinku tavallaan mulle ihan jonkinlainen merkitys, että se on myös sysännyt sellaisia ajatuksia, mitä mulla on ollut ja mistä mä oon jutellut monelle, niin silleen, että voi perustaa yhdistyksen. Ja me ollaan nyt sun kanssa ja 4 muuta, niin ollaan perustettu yhdistys. Niin. Joo, kiitos siitä kutsusta ja mitä yhdistys on nyt niin kuin tuonut sulle lisäarvoa sun tekemiselle tai yhteisölle tai tälle skenelle? Yhdistys, meillä on nyt, tai SPCF, Katuvalokuvauskollektiivi ry. Itse kun muista itse, niin Katuvalokuvauskollektiivi ry. Niin ei muista itse ollenkaan mikä sen nimi on. Mutta siis se on tuonut varmaan ehkä enemmän, niin kuin, se on mulle kiva, mutta mä luulen, että se tuo niin kuin niille jäsenille ja niille paljon enemmän kuin mulle. Koska niin kuin mulla on ollut kyllä kuvausseuraa ja tavallaan mä osaan jo kuvata ja mä en välttämättä tarvitse niin aktiivisesti tukea. Mutta semmoisille tyypeille, jotka on vaikka vasta alkanut tai on kuvannut paljon yksin ja haluaisi yhteisöä ja tämmöistä, niin se on siistiä. Ja me ollaan saatu yhteisö yhteen. Meillä on suurimmat tapahtumat silleen niin kuin 100 tyyppiä. Ihan käsittämätöntä. 100 jäsentä nyt jo parissa kuukaudessa. Että taidetaan olla niin kuin hyvää vauhtia Suomen toisiksi suurin kameraseura. Mikä on suurin? Kameraseura. Joo, mut sinne on vielä matkaa. Mut silleen, on paljon siellä on? En mä tiedä, siis varmaan joku 500 tai jotain. En mä tiedä, mut silleen niinku hyvää vauhtia ollaan menossa ainakin toiseksi suurimmaksi. Ihan niin kuin näin nopeasti. Niin kysyntä on ihan valtavaa, joka taas tarkoittaa sitä, että niinku katuvalokuvaajia on paljon ja laji on ehkä Instagramin ja somen kautta se on niinku kasvanut ja siitä on tullut semmonen juttu. Koska musta tuntuu, että tosi moni on aloittanut nyt niinku korona-aikaan tai koronan jälkeen, siis niinku tällä vuosikymmenellä. Et tosi harvoin tapaa tyyppejä, jotka sanoo, että hei, mä aloitin kuvaamiseen vaikka silleen niin aikoin kuin mä aloitin. Et niinku ei, tai silleen, on muutamia tyyppejä, jotka on aloittanut Instagramin alkuaikoihin, vaikka joku on puhelimella sinne ja sitä kautta siirtynyt kuvaamaan niin kuin näin. Mutta joo, järjestetään tapahtumia ja niinku, meillä on tuossa paljon tänäkin vuonna kuvakävelyitä ja meillä on yhteistyökumppaneita, isoja kameraliikkeitä ja sun muita mukana. Niin on nyt siistiä, että on saatu tavallaan yhteistyökumppaneita mukaan ja sitä kautta se mahdollistaa myös sen, että me voidaan tehdä siistejä asioita. Niin hyvin voi. Tässä on muuten tämmönen, mikähän tää on se, joku tynnyrikatto. En siis tiedä, en ole tutkinut asiaa niin tarkalleen, mutta veikkaisin, että tää on kaivettu auki. Rakka sattu tollanen, ei löyty maat päälle aikanaan, niin tää on mun mielestä niinku hienoin Helsingin asema. Tässähän on
klassinen niin sanottu Pekka Välitalospotti. Eli kun metro tulee tuohon noin, niin kaikki varmaan tietää, mistä kuvasta puhuu, mutta tästä kun tuon tulee metro ja joku on menossa, niin siinä on tommonen viiru. Sitten se näyttää tosi siistiltä. Joo, tästä vielä sen verran, että nämä mainoskyltit on tullut tässä ihan muutamia vuosia sitten. Joo. Tää oli ennen tyhjää, tää oli paljon siistimpi silloin ja nyt niin tää on tukutettu mainoksilla. Joo. Ja nyt tulee tää metro Joo. ja sitten sieltä kun tulee kohti ihminen, niin se on harmittavasti vain 300 sarjan metro, niin se ei ole hyvät soundit. Mutta nyt kun tulee tosta tosiaan ihminen tai kenkä, niin siitä vaan foto. Ei ollut hirveästi porukkaa nyt, mutta toi viiru tosta. Tää on klassikko. Klassikko numero 2. Ykkönen on kolmio ja tää viiru on sitten kakkonen. Tänä voi ottaa niinku 4 eri suunnasta, tästä tuolta tai tuolta. Joo, mä oon myös huomannut nyt, että jotenkin niinku yhteistyökumppanit lähtee tosi paljon, niinku tosi helposti mukaan ja niinku tukee tätä katuvalokuvausta ja yhteisöä. Ja jotenkin niinku tuntuu, että firmatkin on niinku jotenkin herännyt siihen niinku yhteisöllisyyden niinku tarpeeseen ja niinku haluaa tukea sitä. Ja mun mielestä niinku, varsinkin niinku jotenkin koronan jälkeiset vuodet, niin musta tuntuu, että me ollaan menossa koko ajan niinku sellaiseen aidompaan suuntaan. Että niinku halutaan tukea, että ihmiset näkee toisiin, halutaan tukea, että ihmiset harrastaa keskenään, halutaan niinku olla mukana. Se voi olla se, että jengi on kyllästynyt siihen semmoiseen niinku kiiloteltuun pintakuvaan ja että niinku hei, et tää on tässä näin. Ja sitten siis onhan se oikeasti niin, että kameraliikkeiden on pakko tehdä myös näin, koska jengi ei osta muuten. Kyllä. Et Suomesta menee nurin kameraliikkeitä tavallaan nyt just, että niinku tekee tiukkaa, niin on pakko kokeilla uusia juttuja. Ja sekin, että tavallaan on niiden myös pakko ollut huomata se, että vitsi, että hei, tällaiset kamerat myy vaikka tosi paljon nyt koko ajan. Kyllä. Jengi ramppaa, täällä ei olekaan enää lintukuvausta tai pitkää putkea, vaan nyt otetaan jotain niin pikkukameraa ja filmiä haetaan ja silleen, niin kuin ihan eri, ehkä niin kuin jopa sanoisin, että kaupoissa rampaa vähän erilaista porukkaa, kun tavallaan sukupolvi on nyt niin kuin vaihtunut. Kyllä, totta. Se semmoinen lintukuvaaja ja tavallaan mitä aiemmin on kuvannut niin kuin se sellainen tosta iso joku jättijärkkäri, siis tollanen jättijärkkäri, iso putki siihen, niin en mä usko, että niinku silleen, että niinku sitä porukkaa on niin paljon, vaan nyt haetaan niinku sellaista pientä ja näppärää ja niinku just joku niinku pieni äänetön kamera. Mun mielestä on niinku hyvä suunta kaikille tietyllä tavalla, niin kuluttajille kuin niinku yrittäjille, tää mihin me ollaan menossa. On. Tuossa puhuit aikaisemmin, mä haluan palata siihen niin kuin sun tähän monitaitoisuuteen ja että sä teet aika paljon kaikkea. Niin teen. Ja sit sä teet kaikkea vielä siis tosi hyvin. Kiitos. Niin kuin, siis ole hyvä, mutta siis mä meinaan siis sitä, että mulla on sellainen fiilis välillä, että mä en pysty masteroida kuin yhtä juttua kerrallaan. Että jos mä oon niin kuin tosi lock in niin kuin johonkin vaikka katuvalokuvaukseen, niin mä pystyn tehdä sen tosi hyvin, mutta sit kaikki muu jää vähän paitsioon. Ja sit tuntuu, että sä teet jatkuvasti niinku tosi monitasoisesti niinku todella priimaa. Niin portretissa, katuvalokuvauksessa kuin nyt sun taidejutuissa. Niin miten... Mistä se johtuu? Kerro meille sun resepti. Ei minä tiedä. Siis, ylipäätään se, että tavallaan että kun se katuvalokuvaus ei ole ollut se pelkkä mun kiinnostuksen kohde, vaan mulla on niin siellä just tavallaan, mä oon tehnyt sitä luontokuvaa, sekin kiinnostaa jonkin verran, ja sitten portretit on tavallaan myös sen kannalta, että mun pitää pitää itteni koko ajan niin kuin freshinä ja relevanttina siihen tavallaan, niin että mä saan elannon siitä. Joo. Niin sit mua kiinnostaa myös sekin, koska musta tuntuu, että, tai siis miten se sanoisi, mun suurin haave on se, että mä teen jonkun oman tyylin. Että mulla on semmonen tyyli, että kuka vaan näkee mun kuvaa vaikka joskus metron seinässä tai metron jossain. En mä nyt halua omia kuvia tänne mainokseen, mutta jos joku haluaisi laittaa, muistaakseni sun yksi mainos, missä olet esiintynyt, niin on ollut noilla näytöillä. mutta siis se että mä haluaisin, tai haluan kehittää semmoisen tyylin, mikä on mulle oma ja sille, että jengi tunnistaa sen, että ei vitsi, että onkohan toi sen kuva.
Sitten ne voi mennä kattoon ja sitten se on mun ottama kuva. Mutta onko sulla semmonen joku, puhuttiin ihan alussa siitä Japanista aika paljon ja niinku, sä et välttämättä tunnista sitä itse, mutta otatko sä niinku sitten ne inspiraatiot jotenkin niinku, vaikka Japanista tai mitkä sun inspiraation niinku lähteet on Japanin lisäksi? No siis, esimerkiksi tänään just kuvannut tätä Are Pure Poke juttua, eli siis Daido Moriyama, joka on japanilainen kuvaaja, niin siis niin kuin tänään tulee inspi ihan selkeästi siitä, mutta portrettikuvauksia mä siis seuraan Instassa paljon tyyppejä, mä näen sieltä. Ja sitten, siis jostainhan mä nyt varmaan ne saa, mutta tosi vaikea saada, että mistä. Et mulle tulee tai sitten mä saan tuossa inspiksiä vaikka siitä, että ei vitsi, hei, mulla on tämmönen hassu objektiivi. Mä oon kokeilla tätä. Mä oon vaikka kasannut semmosen 60-70-luvun jutuista, siis jostain diaprojektorin linssistä semmosen anamorfisen jutun. Jäädäänkö me tässä? Ei. Mennään tonne seuraavaan. Oli juttu kesken. Mutta niin, Anamorfiksen siis, linssi. Anamorfisen, mikä se on? Siis tämmösen niinku siis sinelinssi. Kasannut silleen ja sit mä oon kuvannut sille ja sit tulee hauskaa kuvaa. Niin. Mut mä niinku silleen yhdistän sun kuvat tosi paljon niinku sun värien käyttöä ja sun värisävy ja värimaailmaa. Ja se mun mielestä yhdistää sun tietyllä tavalla kaikki kuvat. Ne on vaan eri vinkkelistä otettuja, mutta siinä on niinku erityislaatuinen semmonen kontrastin niinku tasapaino. Ja se tekee mun mielestä sun kuvista sun kuvia. Se voi olla. Tykkään siitä saturaation vibranssin nopeasta. Siellä on paljon. Jäädään tässä pois. No joo, siis varmasti myös se, että mä oon graafinen suunnittelija. Niin varmasti se myös vaikuttaa siihen tavallaan, että mä niinku pystyn, mulla on niinku hyvä värisilmä tavallaan. Kyllä. Harjaantunut siinä. Joo. Sitten kun on tehnyt sitä niin paljon, niin sä oot niinku tosi luova ihminen ja ollaan päästy sun luova potretti workshoppiikin ja sä osaat niinku opettaa tosi hyvin, innokkaasti ja jotenkin tartuttaa sen innokkuuden niinku muihin. Kivaa. Miten sä niinku ite sit otat sun niinku noi inspiraatiot niinku käytäntöön? Mikä on niinku sulle se semmonen, että sä näet jonkun siistin jutun ja sä oot, ei vitsi, tää on siisti ja mä haluan lähteä tekemään tätä, niin mikä on niinku se sun ensimmäinen steppi? Tai ne sun stepit sen jälkeen? No, hyvä kysymys. En tiedä. Siis jos mulla on joku inspis, jos mä näen jonkun jutun, että hei mä haluan kokeilla tätä, niin sit mä mietin, että mä en halua kopioida sitä samaa. Niin mä haluan tehdä sen omalla tavalla. Niin mä teen sen, tavallaan otan siitä sen ajatuksen siemenen ja sitten teen sen tavallaan. Joo, mä luulen, että tosta yhden spotin, minkä mä löysin just ihan hiljattain. Jos on mennyt tehnyt niin paljon, niin sitten tavallaan, no tässä on nyt hyvä vertaus. Kun kaikille on varmaan hirveän tuttu tämä paikka. Niin mitäs jos katsotaan sitä samaa, eli jos tää on nyt se inspiraatio, niin mitäs jos katsotaan sitä samaa vähän niin kuin eri kulmasta? Niin sen samaan voi nähdä niin kuin eri tavalla. Niin tää on se tavalla, miten mä sen teen. Tässä menee katossa juova. Mä keksin tämän spotin ihan vasta, kun mä olisin, että mitä vitsiä. En ole nähnyt tästä yhtään kuvaa. Mä sain tästä tosi siistin kuvan. Silloin. Sitten tuohon meni joku setä siitä ja sitten tässä menee vielä oikein tommonen kattojuttu. Tämähän menee kans remppaan tää kohta. Niin sit mulla on myös semmonen, että mä haluan tavallaan jotenkin dokumentoida sitä kaupunkikuvaa. Niistä, niin tyyliin nämä liukuportaat vaihdetaan uusia ja tää rempataan. Mä en tiedä mitä täällä muuttuu. Mutta mulla on nyt semmoinen tunne, että mä haluan dokumentoida tätä ennen kuin tää tavallaan vaikka, mä en tiedä tehdäänkö lattialle jotain kompassi, uudistetaanko se, häviääkö liukuportaat, mitä tapahtuu. Niin tavallaan katuvalokuvaus, inspiraatiota tai siihen niin kuin sitä kiinnostusta saan siitä, että mä niin kuin haluan tallentaa sitä, mikä ehkä lähtee pois. Siitä se metroprojektikin lähti. Tuo on loistava vastaus. Niin kuin vaikka esimerkiksi mä kuulin, että nämä lehtipömpelit häviää. Mä en tiedä, niitä piti jo niin kuin hävitä ilmeisesti, mutta ne on edelleen täällä. Ei niissä missä lehtiä ole, mutta mä oon kuvannut näitäkin jo historiaa. Mulla on siis varmaan 10 kuvaa eri paikoista näistä lehtipömpeleistä. Okei.
Ihan vaan sen takia, että mä haluan kuvata, tallentaa historiaa. Nice. En mä tiedä mikä pointti siinä on, mutta se joskus. Mennäänkö vielä metroon vai mennäänkö käymään vähän tuolla kaupungilla? Mä ajattelin, että jos me käydään siellä Rauttiksessa siinä... Joo. Mut silleen... Hirveän vaikea tietää. Mä niinku mietin sitä, että kun tavallaan... On tosi kiva, että voi inspiroida muita, mutta silleen mä niinku... Jotenkin niinku tajua tavallaan, miksi muita kiinnostais mun jutut. Mua aina kiinnostaa hirveästi muiden jutut. silleen niinku, joo, otan inspistä, mutta silleen, että kun mä oon jotenkin niin oman tien kulkija monessa asiassa, niin sit kun en mä niinku välttämättä tai niin, ehkä silleen niinku mun valokuvataiteessa otan palautetta vastaan, mutta en välttämättä tee sillä niinku, en tee sen siitä niinku mitään muutoksia sen perusteella. Niin. Mut sitten työjutuissa tietysti. Totta kai. Niin ne on aina eri, ne tehdään kunnolla ja näin, mut sit omissa projekteissa niin se on tosi siistiä, että on voinut tai saa inspattua muita. Mikä se on sitten sä oot tehnyt kuitenkin aika pitkää. Tässä hyvä spotti. Tää näyttää hyvä. Ai, anteeksi. Tää on yksi mun uusi lempparispotti. Tästä. Tää nyt on niin tuttuja paikkoja ja tästä tohon päin. Tosta noin kuva, vaikka 28. Vaan ottaa kuin ihminen siinä. Mutta tavallaan sille niin ajatuksella, että katsotaan tuttuja paikkoja uudestaan jutusta. Se on ollut mulle nyt niin kuin tänä vuonna semmoinen. Mutta niin, mikä se sun kyssäri on? Ei kun niin, siis kun sä oot kuvana tosi pitkään. Ja mitä nyt on kuullut sua, niin sä löydät kyllä koko ajan uutta kuvattavaa ja sä inspiroidat asioista ja otat ne käytäntöön, niin onko sulla vielä joku semmonen unelmien kuva, minkä sä haluaisit vielä ottaa? On. Ja minkälainen se olisi? Mä en tiedä mikä mun unelmien kuva on. Mä oon ottanut monta kertaa unelmien kuvan, mutta sit se ei olekaan ollut se unelmien kuva. Ja. Musta tuntuu, että mä oon nyt saavuttanut sen. On unelmien kuva, mutta mä ehkä en lähde tai silleen hae semmoista varsinaista super yhtä kuvaa. Mä en halua, että mulla on välttämättä semmoista yhtä kuvaa, mistä mut silleen muistetaan. Ja mä haluaisin olla silleen, että jos joku nyt sattuu muistaa, niin muistaisi siitä, että mä oon tehnyt paljon kaikkea. ja se, että kaikki mitä mä tein näyttäisi jossain vaiheessa semmoiselta, että se on mun ottama. Että se on tärkeä. Semmoinen oma visuaalinen jalanjälki. Ja sitten on se siistiä, että pääsisi siis joskus jonnekin fotografiskaan tai jonnekin valokuvataiteen museoon tai vaikka rautatieasemalle, missä mä oon ollut jo sun kanssa. Joo, mutta tää oli siisti. Mutta ei ole mitään semmoista suoraan unelmakuvaa. Että joo, haluaisin sellaisia, mitä jotkut suuret katuvalokuvaajat on joskus viime vuosilla kuvannut, mutta ei niitä ole mahdollista enää saada. Ja mun pitää myös miettiä se, että mä en voi katsoa tavallaan taaksepäin ja kopioida niiden juttuja, vaan mun pitää keksiä nyt se juttu, mitä katsotaan sitten vaikka 50 vuoden päästä. Mä haen sitä kelaa koko ajan. Ja sitten sekin, että mä oon vaikka miettinyt katuvalokuvatessa, että voinko mä kuvata näitä vanhoja autoja koko ajan, vai katsisiko mun kuvata näitä autoja, siis vaan ihan silleen reilusti, mitä meillä on nyt täällä liikenteessä, koska ne näyttää 20-30 vuoden päästä vanhoilta. Niin sit jää historiallisesti museon arkistoihin. Mut hei, tohon mun mielestä voidaan lopettaa. Joo. Tää on ollut tosi nastaa kysellä sulta kysymyksiä. Kiitos. Ja kävellä sun kanssa tää matka. Ollaan kuljettu metrolla. Ollaan kävelty ehkä 400 askelta. Ehkä ollaan 400 askelta, mutta Yksi syy metroprojekti oli se, että ei tarvinnut kävellä. Hei, haluan kiittää sua. Hei, kiitos paljon. Kiitos, että tulit tähän näin. Oli mahtava. Kiitos.